Ystävät, hyvät katselijat ja kuulijat, Suomessa on puolue-eliitti ja myös muun nimisiä eliittejä, jotka ovat aiheuttaneet sen, että tuloerot ovat revenneet ja rikas rikastunut ja köyhä on köyhtynyt. Koulutusta on lisätty koko ajan, mutta tulos ilmeisesti on ollut aivan päinvastainen. Köyhyys on lisääntynyt sitä mukaan, kun on koulutettu. Ja tämä selittyy sillä, että nämä koulutetut ovat varsin kovapalkkaisia ja vaativat aina vaan lisää palkkaa. Ja sitten niin sanotut kengänkiilottaja-ammatit, niin niiden palkkaa pitää laskea ja siivoojien. Ja aika erikoista ja vihreitä on lainkaan kiinnittänyt huomiota pienipalkkaisiin naisiin. Minä kiinnitän huomiota siihen, että maassa on paljon pienipalkkaisia naisia, joista nämä feministit ei välitä tuon taivaallista. Siis pienipalkkainen nainen on kaikkien huonommassa asemassa tässä yhteiskunnassa. Ja tämä meno on jatkunut nykyisen presidentin kaudella. Yleensäkin tämä tuloerojen kasvu. Ja hän on allekirjoituksellaan hyväksynyt jokaisen lain, mitä tähän maahan on tehty. Ja jos hän olisi oikeudenmukaisempi, niin hän tekisi näin. Eli repisi paperin kahtia, jos laki on sellainen, että se aiheuttaa köyhyyttä. Siis yksi laki Suomessa ei mene läpi ilman presidentin myötävaikutusta. Ja nykyinen presidentti on hyväksynyt sen linjan, että köyhiä tulee lisää kuin liukuhinalta. Muistakaa tämä huomenna sunnuntaina. Eipä muuta.